Näin sitä. Tämmönen talviauto. Vähän lunta välissä. Näin se on kato. Nyt ei pitäis puotella noita. Tämäkin avaimenreikä nyt toimii kuitenkin se. Aluksi oli vähän hankalaa, kun sitä ei varmaan ollut paljon käytetty. Jouset on kyllä väsyy. On jäähtynyt. Pitäis vissiin vähän kaataa tuohon pitävämpään purkkiin. Ei tarvis pelätä sen kaatumista. Mistä se johtuu, että tää kuskin ovessa kahva auki on vielä ihan täysin. Niin kun toikin aukeaa kyllä. Saranoihin ei oo vielä totta. Tääkin aukee kyllä sisältä ihan hyvin. Kun myöskin tuo takaa. Tietystihän se on pääasia aina, että sisältä pääsee ulos. Pitäisikö jollain pikku meisselillä sitä ruveta pökkimään tonne väliin? Ei sentään viinaa viitti tota ruveta kaatamaan tähän kahvan päälle, että se sillä aukenis. Tää on tää kaikkein tiukin kahva yleensä. No, eipä sinne kaikkenenkään tarvii justiin päästä. Olis kai kans voinut taas nostaa ylöskin. Toinen ei aina jäädy sentään.